No niin, morjesta morjesta. Ollaan taas täällä Lahdessa Vesijärvellä ja lähdetään Jounin kanssa käymään vähän kalalla. Ja viime kerralla ei ollut ihan hirveästi tapahtumia, muutama ahven saatiin ja tänään ehkä lähdetään ahventa kokeilemaan. Joo, aloitellaan vaikka vähän jikihommaa tuohon alkuun, katsotaan vähän luonnonmerkkejä, haetaan tuossa esimerkiksi kalaparvi viihtyy ja lokkiajoja katsotaan vähän ja aloitellaan nyt sillä sitten. Joo. Ja ehkä saatetaan lähteä kokeilemaan perhoa vähän messissä mukana. Niin ei ole vielä yhtään tärppiä tullut perholle, niin jos tänään saataisiin ensimmäinen. Onko sulla hyviä paikkoja, mahdollisesti haukipaikkoja tiedossa tuolla? No eiköhän sieltä jotakin löydy, joo. Että mä mietin, että tuossa jos päiväseltään käydään vaikka nokipanukahvit hörppäämässä ja lähdetään sen jälkeen haukijahtiin sitten ja jotain haukilahtia tuossa nyt on tiedossa kyllä, niin eiköhän sieltä jotakin löydy. Noniin, joo. Kelihän on ihan kohtalainen nyt, että vähän pohjoisesta päin vissiin tuulee viileästi, mutta aurinko saattaa pilkahdella päivällä ja ihan jees. Toivotaan, ettei sada hirveästi, mutta lähdetään käymään. Viritellään nyt virveli kasaan. Siimat täältä vaparenkaiden läpi. Sitten laitetaan tosta jigipää. Tässä aina kun siirrytään veneellä, niin on hyvä käyttää tää aika hyödyksi. Niin virittelee näitä vehkeet sen aikaa. Mennään tuonne ottipaikoille, niin siellä voi tulla tilanteet sitten tosi nopeasti, niin ei tarvi ruveta siellä sitten säätämään. Juuri äsken laajaksi saatu tuolla satamassa yksi vanhempi kova kalamies antoi tällaisen mustaharmaan. Mikäänlaisen pään tähän nyt sit laittais. Pikkasen noviisi näissä jigihommissa, mutta onks tää sopivan kokoinen tää vai onks tää liian iso? Se voi olla ihan hyvä. 10 grammaa. Joo. No tossyyteen, mikä nyt todennäköisesti mennään kokeilemaan, niin ihan hyvä. Joo, ja tonne yläpuolelle koukku, eiks niin? Joo. Eli käännetään selkäpuolelle tuo koukku. Tosta noin sisään. Sitten oletetaan, että se tulee suurin piirtein tuolta ulos. Saas nähdä miten käy. No sinnehän se muljahtaa. Katsotaan, mennään sen verran syvälle, että 10 grammaa voi olla siellä ihan ok, mutta tää on vähän jynseen näköinen. Mennään testaamaan. No niin, nyt aletaan saapua tänne lokkiparven kupeeseen. Tuossa lentelee sellainen ehkä 50 lokkia ja käy tuosta pinnasta napsimassa jotain pikkukalaa, niin siellä voisi olla nyt jotain isompaakin alla. Nämä on hyvä tsekkaa nämä tällaiset luonnonmerkit läpi, että se kertoo aika paljon, että siinä on jotain syötävää noin lokeilla ja siellä mahdollisesti on sitten isompia petokaloja tosiaan niin alla napsimassa niitä pikkukaloja. Kohta tuo meidän kalaopas Jouni varmaan kaikuluotainta kattelee ja siellä voi näkyä jotain pientä elämää. Saadaanko varmuutta? Saadaanko elektroniikalla varmuutta? Kyllä, siellä on iso kalaparvi ihan massaa toi pohja täynnä. Hienoa. Keulamoottori alas tosta ja no. Saadaan ankkuri paikoilleen. Aivan kuin mullakin olisi ollut tärppi. Eli heitetään tonne oletettuun kalaparveen ja annetaan vajottua jiki tonne pohjaan. Sitten ruvetaan vähän nykimään vaan siellä. Pikkuhiljaa vähän uitellaan sitten. Noniin. Se oli hyvä tärppi sulla. Oi hienoa! Se on komea.
Tehdäänkö me sumppu tuohon taas? Joo. Hieno ahve. Oi että. Siika. Parisataa grammaa ainakin. Siellä pörisee. Apetin kone. Patterikäyttöinen tollanen noin. Ei kalat kuole siellä. Sitten voi pienemmät laskea pois, jos tarvitsee. Hienoa. Kattokin. Siellä on kalua. Joo. Häh? Noniin. Sieltä meidän tuottaja Mikko veti ensimmäisen kalun. Tää on hyvä Harri TV. Kaikki muut vetää kalaa paitsi Harri. Hienoa. Joo. No niin, sinne menee nyt tää aborit. Sturabboren. Från Vesijärvi Lahti. Tack. Ei se kato Harri tää vaikeampaa. Tuottaja veti taas kalan tuolla taustalla. Ei se mitään, tää on ihan hyvä TV silleen justiinsa, että päästarpa vaan niinku hostaa tätä hommaa ja muut vetää sitten niinku tarttuu. Pysähdy tästä vessalle hyvinkin sukkelaan tossa. Tämä kahvikupen jälkeen. Tätä ei tarvii yleensä pannukahvia niin mittailla, se on sellainen muututuntuma. No, tää voidaan tuosta hämmentää. Sitten laitetaan vähän kiehumaan ja kuohumaan. Tässä on näitä omia tyylejä, miten nämä yleensä tehdään, nämä nokipannukahvit. Nyt nähdään tällainen oikeanlainen. Tai itse asiassa mitään, tää meni ihan vähän, kun otetaan tuo kansi pois, niin nämä kohta rupeaa kuohumaan. Kiehumaan ja kuohumaan. Tässä on tarkka homma. Se lähtee sieltä kiehumaan. Tää tulla melkein ulos. Tää on vähän jäähtymään. Taas pyöräytetään. Taas kertavia kiellolla. No nyt se rupeaa tulla jo tuolta yli. Sitten tehdään vielä tällainen spesiaalihomma. Otetaan tällainen tulinen keppi tästä ja sitten vähän sekoitellaan. Saadaan
ottaa siihen kahviin sellainen mukava arvo. Noin. Niin nyt saatiin keitetty kahvit ja kaadetaan tästä näin vähän kuksaa kahvia. On hyvä. Lähdetäänkö me sitten kokeilemaan vähän perholla? Joo, käydään perhoa. Sä saat hoitaa sen perhopuoleen ja mä heittelen tossa vähän haukikumia ja katsotaan nyt kumpi vie voiton tällä kertaa. No mulla on villiveikkaus kyllä, että kumpi vie voiton, mutta mä yritän tulla kovasti takaa. Mä tuun vähän sieltä niinku taka-asetelmista, mutta tästä ei ole pitkä siirtymä. Me ollaan nyt tästä Laavurannasta lähdetään, niin oliko tarkoitus, että mennään tuonne vastarannalle ihan? Joo, vastarannalla tuossa hyvän näköistä kaislikkoista lahtea ja muuta. Niin aloitellaan nyt siitä. Otetaan ne muutama heitto ja katsotaan vähän mitä sieltä löytyy. Jos ei löydy, niin sitten testaillaan seuraavaa paikkaa. No ei tässä pitkiä siirtymiä ole. Joo, ei mitään. Lähdetään kokeilemaan. Sitten otetaan tää meikäläisen bravuurilaite, eli perho. Viime reissussa oli pikkasen turhan painavia noita valmiita kaupasta ostettuja haukirasseleita, niin nyt mä tein tällaisen kalajäljitelmän. Aletaan pikkasen lyijyä tuohon runkoon, lyijylankaan runkoon kiinni, niin saattaa vähän uppoa paremmin tonne pinnan alla. Sitten mulla on tässä tällaista haukivajeria. Tällainen 2-30 senttiä, 35-40 senttiä. Että jos käy iso kala kiinni, niin ei heti purettu perussiimaa poikki. Lähdetään testaamaan. Hienosti oikeenee siinä. Made by Harri. Vähän sormet kolisee tuohon kattilan reunaan, mutta seuraava malli voisi olla vähän ehkä matalampi. Tällä prototyyppi. Mutta ei jää ainakaan noihin veneen kaikkiin muttereihin ja koukkuihin. Tosi. Musta vähän tuntuu, että ne hauet on täällä lahdissa enää. Ne saattaa olla tuolla vähän syvemmissä paikoissa möllöttelemässä. Heitellään muutama kerta vähän harjoituksen vuoksi. Lähdetään sitten iikaalle kalaan. Haukikin on vähän sellainen kala, että se ei välttämättä tällaisella kylmällä kelillä ole hirveän aktiivinen. Hei! Nyt on kala! Oh. No. Nyt on kalakin. Yes. Mahtavaa. Mä ajattelin jo, että usko loppuu. Onko se haage? Joo, mutta eikö se ole kala kuitenkin? Nyt se menee sinne potkuriin. Siistii. Otetaan näytille kaveri. Yes. Tohon noin. Ei lähdetty turhaan. Ja hei, kattokaa millään. Vanha sotaratsukko. Kaverit saatu joku 90-luvun peli. Siisti. Tuus tänne.
Siinäkin hyvä tää kala. Tää siimakeru. Siihen se otti. Oma tekemä perho. Noniin. Ei oo koolla pilasta muuta. Olisiko tää nyt sitten vaikka Vesijärven hauenkaataja? Eli veska. Lyhennettynä. Jätetään se Vesijärven hauen sana pois siitä. Ihan pelkkä Vesijärven kaataja. Koska olla vehka. No vehka voisi olla hyvä. Vesijärven hauen kaataja. Kyllä, vehka. Joo. Siinä on vehka. Uusi innovatiivia. Saa tilata meidän kautta. Toimitusajat vaihtelee. Toimitusajat vaihtelee muutamasta kuukaudesta vuoteen. Mitä nyt jaksaa. Riippuu, jos saadaan iso tilaus, niin kyllä mä niitä voi ruveta snurraamaan. Ei tullut. Se kuuluisa viimeinen heitto ei nyt antanut kalaa. Lähdetään seuraavaan paikkaan. Hyvän näköinen paikka. Pääsee vähän kahta puolta heittää. Kyllä. Löydään kokonaan pois. Hetki hakee paikkaa siinä. Perhokalastuksessa mielenkiintoiset homma on kyllä pintaperhokalastus ihan ylivoimaisesti. Tuo etenkin joella, kun sä pystyt sitä uittamaan siinä virrassa, niin se menee mukavasti ja oottelet vaan kun tärppää. Ja sen näkee sen tärpin, niin se on niinku, siinä tulee just se, että sä tunnet sen ja sä näet sen. Lähdettiin vielä tässä lopuksi kokeilemaan vähän ahvenen jigausta. Saatiin nuo ahvenperhostelut ja virvelöinnit valmiiksi. Ja tässä vielä paluumatkalla kokeillaan sitten, että miten tuo ahven tärppää tuohon jigiin. Tässä löytyy tällainen kohtalainen paikka. Vähän kaijussa jotain elämää näkyy siellä. Tässä on muutakin venekuntia nyt kokeilemassa, että katsotaan, ei mennä suotta liian lähelle. Hei, nyt on pisku. Nyt on muuten hyvä. Oh, tähän vapaa tosi hyvä. Kattokaa se jätkä. Nyt on hyvä kala. Tammako ihan haamu. Melkein voisi ottaa. Tää on iso ahven. Oh. Tää on tosi iso meinaa, niin, jos ei ole jopa kuha. Oh. Olisiko hauki? Ja kyllä tää tulee niin tanakasti. Tää voi olla kuule guhilas. Tai sit on enkka-ahve. Nyt jännittää. Ei kun mikä sieltä haukiksi sieltä tulee? Haukihan se on. Ei pääs karkuun. Joo, se oli hage. Joo. Nähtiin kuitenkin. Joo, niin tänään saatiin kalareissun päätös. Joo, ihan hyvä päivä tänään oli. Kohdekalat löytyi ja ylöskin tuli näytellään. Joo. Tänään oli tarkoitus, että ahventa jikaillaan ja vähän haukeakin saadaan tuossa näytille. Ja reissua lähti hyvin käyntiin jikailun suhteen. Ahvet rupesi nousee aika kivasti. Sulla etenkin. Ja mulla nyt jäi ahven saamatta, mutta hauen osalta niin kävi tullut. Joo, sä jikilläkin härnäsit jo haukea. Niin oli. Äsken tosiaan loppumetrillä oli kokoinen hauki kiinni tuossa kahden kohdettiin. Mutta niin, toi perhokalastuksen osalta niin meni aika nappiin kyllä tänään. Löydettiin hyvä haukipaikka ja siitä sellainen niinku ihan haukikala. Voi sanoa, että hauki se on. Kyllä, iso, kyllä. Joo. Hauki kuitenkin ja oma tekemään perhoa. Mä oon tosi tyytyväinen. Se oli tää Vesijärven hauenkauppa ja kaataja, mikä se nyt olikaan. Vehka. Niin sillä tuli ensimmäinen hauki täältä Vesijärven perholle. Eiköhän me lyödään nyt nuo koneet käyntiin ja lähdetään satamaan ja vähän lämmittelee kotiin päin. Ahvenen paistuu. Niin joo. Nyt on sumppu täynnä kalaa. Otetaan siitä vähän kotiin vietäväksi ja pistetään fileeksi huomenna pannulle sitten. Ei voi sanoa muuta kuin, että pirun hyvä reissu. Kyllä, ehdottomasti. Joulin kalakeikalla kannattaa käydä kyllä. Tervetuloa vaan. Ei muuta. Nähdään taas.
Vene on ylhäällä, nyt lähdetään ottaa kalat sumpusta pussiin.